Vihjoin jaloilla liukas jarru 4 piilossa, liukas oikein on peristeys kotain. Älä sisästä. 2. Huomio, likaamassa loiva yli, uraa 4, ajaa kape oikeana kotain. Sukkuun, heikka, mutaa, lyhyt vasen oikein, pidän 10, kotain, puoli pitkä vasen plus sisästä. 2. Kotain, puoli pitkä oikein plus sisästä. Ja aukko liukas, väistä vasen tiukka. Muista väistä. Jatkaa nyt oikein on sisästä 41. Vasen täysmiirys yli ja sino hyppy oikea laita. 6 jarru, vasen 2, älä vasen M, uraa sisästä. Älä vasen M, uraa sisästä 4. Oikea eri mutain sisästä ja stop. Nyt vasen täysmiirys 2, jyviä kierrä, oikee K. Jyviä kierrä, oikee K. 2. Vito vasen eri mutain sisästä yli. Aukko, sukkuun aukko, pitkä oikea kerran mutain, vasen M. M sisästä heti kierrä puolikkojen K yli. 5. Hae kapee, lyhyt oikein, tolppa aukee, muta puol, pitkä oikein helppo, ahne, sukkuun, 3. Muta in, lyhyt oikein helppo, sisästä pidä, ja puol, pitkä loiva yli, lopussa älä, muta A. 15. Lyhyt oikein eri yli, sisästä muta, pikku sukkuun, 2, nyppä ja pitkä täysmys, lopussa kerran M, ahne, älä, muta, saraa, 15. Tärkeä, lyhyt oikein, plus yli, likaa, sisästä pidä, 6. Lyhyt oikein, vaten älä, huomio, jarru 9, likaa tarkka vasen M yli, sisästä sukkuun, likaa oikein helppo, sisästä, lopussa M, 51. Hae likaa lyhyt oikein helppo, oli sisästä, jarru 5, kapee, vasen tiukka yli, jatkaa. Kapee, vasen tiukka yli, jatkaa, mutaa in oikein helppo, sisästä, ja pitkäisen eri lopussa mutaa, nuolet virraa sukkuun, kapee lyhyt oikein loiva, 41. Likaa puol, pitkä oikein helppo, kirraa, heti stop 10, lyhyt vasen eri tolppa ja aja, liikaa polpitkin oikein K yli. Kaksi osaa sukkuun tarkasti. Vasen plus pidä 10. Lyhyt oikein plus älä. Huomia 2. Easy sido lyhyt oikein helppo. Hyppy. Easy. Lyhyt oikein helppo yli. Stop 4. Mutaa lyhyt oikein eri sisästä reuna. Jatkaa liukasta sen K. Kirraa sisästä sukkuun. Huomioon. Lyhykkä parempi ja lyhykkä parempi 5. Tukin vasta 5 minus sisään. Panen 4 plus 2 kisaa säkkiin. Ja terä panen 5 katt. 20. Ja iivasa 5 plus 7. Muta sees. 20 lyhyt osa 4 plus terä panen 4 miinus tuki. Kiinni närä os käy. 7 käy. Lyhyt ja panen. Ja vasak 4 plus kiinni. Sees. Muta sees. Panen 4 kiinni. Muta sees. Ja vasak 4 miinus kiinni kisaas mahaa. 4 käy. Vasak 4 plus kiinni. Katt. Äkki. Tuk närä os. 20. Tuk vasak 4 plus ylipik nukiga. Avane. Sitten. Koske parem 4 kiinni. Vasak lähe 6 miinus 7. Stop lyhyt osak 4 kiinni. Tukil parem 3 kiinni. 30 lyhyke parem 5. Vasak 4 50 metrit tõtt kiinni. Terä parem 4 nukiga. Katki saas. Ja parem 4 plus 40. Vasak 4 ei ja parem 3. Close. Vasak 4 kiinni seest. Äkki. 30 vasak 5 ylipik seest. Muda seest. Kohe panen 3, pikk, täitsa kinni. 40, osa 3 plus kinni, äkki. Kohe nyt panen 3 plus kat, äkki, negatiivne. 200. Seo, trafli, panen 6 plus alla, 30. Panen prätt, 70. Panen 5 miinus kinni, sees, muda sees. Ja lühike vasak, 30. Vasak 4 miinus 70 meetri tavane, muda sees, näeb 4, tukiga. Panen 6, 7, 70. Vasak läbi auku läheb 4 plus lukiga kinni alla. Panen 5 miinus kinni. Muda sees. Kohe nüüd vasak 4 miinus sisse äkki. Ja panen 3 kinni. Ei. 20 lühik vasak 5 lukiga. Panen 3, katt ei äkki. Avaneb 3 plus. Kohe lukil vasak 3 miinus. Avaneb. 20 keerab. Vasak äkki läheb 4 plus must sisse. Ja paneb 4 miinus ei. Laiaks. 70, panen plätt ja nuppik, 20 lukkus, vasak 5 miinus alla, sisse, 30 panen 3 miinus, katt lahti, äkki, avanen 3 plus, kohe nukil, vasak 3 ylipik, lõpp kinni, nukk, panen plätt sees, terä vasak 4 plus kinni, katt näraus, 70, vasak 4 kinni, katt, muda sees. WRC Plus, all live.